No niin, terveeksi vaan taas. Taas kerran. Äiti Masokista. Täällä jälleen. Ja tällä kertaa vilkastaan vihoja viimein. AMX M4L45 ranskalaista Tier 7 heavy tankkiä. Jos on ihan suoraan sanottava, niin vähän tykkää tästä yhtään. Vähän tykkää tästä vaunusta yhtään. Ja tähän mennessä itse asiassa, kun nyt katsotaan, niin ranskalaisia, niin AR44 hirveätä paskaa, Spurnusperde eli PDR G1B ihan vitun paska, P1 paska, D2 on tasolla ihan jees, no, se ei, ketään ei kiinnosta, käy kakkostiedin vaan. Eikä kolmas tieri vaunukaan kyllä loppujen lopuksi, on harvemmin tier nelonenkaan, mutta P1 älyttömän paska, Spurdusperde muuten vaan paska, AR44 paska. Ja AMX M445 ei ole myöskään mikään erityisen hyvä. Ensinnäkin kuka, tää nimi, kun ranskan kielihän on runouden ja rakkauden kieli, niin me varmaan haluat tietää, mitä tuo nimi tarkoittaa. Tämä nimi tarkoittaa AMX-valmistajalta malli 4 valmistettu vuonna 1945. Runollista. Ja se on perus, kun on silloin kun puhutaan ranskalaista, niin niillä ei yleisesti ottaen panssarointiakaan ole, niin eiköhän vilkasta vähän tarkemmin. Ja jos vaikka löydetään syy, minkä takia mä en tykkää tästä. 1200 HP:ta, mikä on vähän. Se on vähän. No, Tigerilla tietenkin on enemmän, jopa Togilla on enemmän. Tosin Togilla on enemmän HP:ta kuin monella muullakin vaunulla. Mutta jos nyt onkaan mulla muita. Jopa ISL on enemmän, ja ISL ei itässä ole hirveän paljon HP:ta. AMX, no niin, jaha, selvä. Hetkinen vain, no, kiitos. Niin, elikkä AMX M4L45 on vähiten HP:ta. Tää kuitenkin painaa melkein 56 tonnia mun settauksella. Melkein 70, no ei ihan. Melkein 56 tonnia. No, ei se oo ku pikkusen kevyempi kuin Tiger. Mutta täällä on 850 heppainen moottori, mikä antaa tälle ihan suhteellisen hyvän kiihtyvyyden. Huippunopeus on 35 kilsaa tunnissa. No, heavy tankille melko hyvä nopeus. Kääntyminen 24 astetta. Se on taas aika hidas jopa heavy tankille. Mutta sitten nyt tullaankin sitten seuraavaksi osuuteen, mistä mä en kyllä tykkää itse tässä vaunussa yllättäen. Ja se, kun ranskalaisesta puhutaan, niin se on panssaroin. 90 milliä edessä, rungossa siis, ja 40 sivulla ja 40 takana. Torni, no se on vähän parempi, 100 edessä, 70 sivulla, 40 takana. Tää on heikommin panssaroitu kuin Tiger. Ja Tiger ei ole mikään erityisen hyvin panssaroitu tasolleen. Se on heikommin panssaroitu kuin Tier 6 vaunu, 3601. What? Siis jopa M6:lla on enemmän panssaria. No, tää on perusranskalainen. Mutta katoin kohta panssarointia tarkemmin sillä Tank Viewerilla. Mutta se, mikä mulle onkin se ongelma tässä, on se, että kun tällä on niin huono panssari,
Mutta tää ei ole nopea. Tällä ei ole mitään, mikä kompensoi sitä huonoa panssarointia. No okei, joo, on tuo etupanssari kalteva, kyllä. Mutta kun jos jo tässä kulmassa tähän sivupanssariin osuu tykille, joka on 120 milliä tai isompi, niin se menee läpi automaattisesti. Täällä on niin heikko panssari, että tää, siis ainut paikka, missä tää voi kimmota on, että jos osuu tämmöisessä kulmassa eteen, tai jos osuu huonosti tähän torniin. Koska tää on vähän pyöreä tuosta eestä. Tai vähän tänne sivulle osuu. Mutta tää on niin heikosti panssaroitu. Ja sitten tää ei oo nopeasti. Tiger on nopeampi. Tigerilla on enemmän panssarointia. Ja Tiger on painavampi. Ja vähemmän hevosvoimia. Niin. Se on se mun ongelma vähän tässä. Torni kääntyy 30 astetta per sekunti. Se on ehkä hevitenkin semmonen aika jees. Voisin tuo huonompikin olla. Näkökenttä 360 metriä, se on nee. Menettelee. Radio 750 metriä, niin kuin pitääkin olla jo pikkuhiljaa tässä vaiheessa. Mutta kun hevitenkestä puhutaan, niin niille pitäisi olla panssarointia ja hyvä tykki. Tällä ei panssarointia, mutta onko tällä nyt sitten edes hyvä tykki? Vähän niin kuin hiina ja hiina. 90 millinen DCA 4-5, jota myös AR-4-4 tier 6 käyttää. Tosin on huomioitava. AR-4-4 en omista enää, halleluja. Mutta AR-4-4, niin tutkikaa ihmeessä nämä tykit. Kumpikin. 105 millinen ja 90 millinen. 105 millinen siksi, koska mun mielestä se on parempi tykki AR-4-4 kuin tää 90 millinen tykki. Toisekseen siksi, että te voitte käyttää tästä 105 millistä tykkiä, että grindatte tän, että saatte grindattua telat ja tornin, niin saatte laitettua ton tykin sitten suoraan. Koska no esimerkiksi näissä kahdessa tykissä, minkä takia näin? No, tuinopöydässä nyt on, okei, siinä on ero, mutta läpäisy on käytännössä sama. 5 milliä sinne tänne, sille ei mitään merkitystä. Damage 105 millinen tekee kuitenkin enemmän. Se ei ole yhtä tarkkaa, ei tähtää yhtä nopeasti, mutta se tekee niin enemmän damagea. Se on minun mielestä ainakin parempi tykki kuin tää 90 millinen. Tää jotenkin tuo 240 damagea, vaan se on vähän niinku huonohko. Ja varsinkin tässä 90 millisessä, mikä minun mielestä on ongelmana, on nimenomaan se puutteellinen damage. Ja kun se vaan ei ole mitenkään erikoinen tykki. 6,98 laukasta per minuutti. Se on vähän melko hidas. 212 milliä läpäisyä, ja se on korkein läpäisy, mitä Tier 7 hevitänkellä on. Mut mitä sitten? Se ei tarkoita, että se olisi paras tykki, mitä Tier 7:lla. 240 damage, joo, no, se on vähän, ehkä vähän alakantti, mitä tykkäisi. 0,36 tarkkuus, mikä on vähän hatara tarkkuus. Olen huomannut, että tämä ei aina käyttäydy niin tarkka vykki. Ja tähtäysnopeus on hidas, 2,9 sekuntia. No, katson tietenkin, että no, tuo läpäisy on ihan helvetin hyvä. Joo, kaikki mitä kohtaat, niin läpäistä aivan varmasti. Se on totta, mutta vedetäänpä Tigerin tykkiin. Tiger ampuu 2 laukasta enemmän minuutissa. Läpäisee vähemmän, 9 milliä vähemmän, mutta tää riittää. 203 on ihan täysin riittävä Tier 7:lle. Saman verran damage Tanker on tosin tarkempi. Ja tähtää nopeammin. Ja ampuu nopeammin. Tankerilla on automaattisesti kovempi DPM. Tanker kääntyy nopeammin. Liikkuu nopeammin. Sillä on enemmän panssarointia. Ainut asia, mikä tässä on erityistä,
212 milliä läpäisy. Siinä kaikki. Tälle ei mitään muuta tarjottavaa meille. Ja se on tietenkin vähän huono homma. Koska tämän pelitapa on vähän semmonen epämääräinen. Tää ei ole riittävän tarkkaillakseen sniperi. Mutta jos tää tulee taas liian lähelle, niin tää kuolee, koska täällä ei ole panssarointia. Flankkeriks tää on liian hidas. Mä en ihan ymmärrä nyt, mihinkä tätä pitäisi käyttää. Mutta no, ei se mitään. Mut mitäs tähän sitten olisi syytä kiinnittää? No, itse olen laittanut Gunrammerin, koska jos pystyt laittamaan Gunrammerin, niin sä pistät Gunrammerin. Ei kysymyksiä. Gun Length Drive ihan sen takia, koska tuo 2,9 sekuntia tähtäysaika, se on ihan liian pitkä. Ilmastointi, että edellä mainitut paranis. Ja vähän myös tarkkuuskin paranee. Mutta tää vaan... Se on niin viharakkaus. Välillä tää toimii niinku unelon, sitten taas yhtäkkiä tää johtaa kuolemaan. En tiedä, mä oon nähnyt kyllä, kun porukka saa hyviä tuloksia tällä välillä. Mutta, no, katsotaanpa mun service-rekordia tälle vaunulle. Tuolta. 49% voitto ja 73 matsia. Luojan kiitos, ei enempää tarvinnut ottaa. Niin kuin huomatte, huonosti on selvinnyt. No yllättävän suuri osuman prosentti, 74. Eniten expertä saanut 1800, mutta 4 tappoa on taas maksimi sitten. On tuhonnut 61 vihollista ja tuhoutunut itse 59 kertaa, niin no, se on tietenkin aina parempi näin päin. Mutta täällä on niin alhainen tää damage teko, että siinä käy väkisin sitten näin. Hyvin helposti. Keskimäärin XP:tä 664, mikä on jees. Mutta harvemmin, kun sieltä tulee niin vähän tuottoa per matsi. Spottauksia on tullut, mutta... Niin. Jotenkin tää ei oo mun mieleen, mutta... Katsotaan tarkemmin vielä sitä... panssaripuolta. No niin. Tänne sitä ollaan What Tank Viewerissa ja... Katsotaan vähän sitten tätä... panssarointipolitiikkaa. Ensin tosin on hyvä ehkä tietää tämän yksi vahvuus, mikä äsken jäi vähän mainitsematta, on tämä tykin alaspäin kääntyvyys, eli gun depression. Se kääntyy 10 astetta alaspäin, eli pystyy hyödyntämään jonkin verran huldaan paikkoja. Tosin heikko torni tekee sen vähän merkityksettömäksi tietyllä tappaa. Mutta katsotaanpa tästä törmäysmallista sitten, että miltäpä se näyttää se panssarointi. Elikkä niin kuin näette, se on värikäs pakkas, niin kuin Ranskassa yleensäkin on. Pistetään Spaced Armor toistaiseksi piiloon. Ja meiltä löytyy 100 milliä panssarointia yhdestä paikkaa. Ja se on torni. Tornin etuosa. Se on pyöreä, jotenka se voi silloin tällöin kimmota, mutta ei kannata luottaa siihen, se on vain 100 milliä. 90 milliä. Kupoli. Elikkä ei niin heikko kohta kuin mitä luulis. Ja sitten runko, niin heikko kohta kuin ei luulis. Vaikka se on kaltava joo, mutta ei se ole niin paksu, että se pysäyttäisi muuta kuin alemman tason tykkää ja hyvä jos niitäkään. 80 milliä nämä heikot kohdat, joilla ei mitään merkitystä oo. Ja sitten on... Otan torni pois. Okei, maagista. Niin, tämä. Tämä täällä. En tiedä mitä merkitystä sillä ylipäätään on, että tuo on 80 milliä. Mutta no, se on 80 milliä. Torni takaisin. 70 milliä löytyy tuosta. Ja tornin sivulta. 40 milliä. Sivulta.
koko tämä sivu on 40 milliä, peräosa tornissa ja rungossa on 40 milliä. Ampukaa tämän ihan rauhassa. Ja sitten semmoinen huomio kaikille, jotka tykkää ajaa SPG:llä tai vaunutyössä on 120 millinen tykki tai isompi. Jos mahdollista, ampukaa tänne kattoon, koska läpäisitte aivan varmasti. 120 milliä riittää overmatchaamaan tuon 40 milliä tuosta. Ei tarvi kuin raapasta vaan, ja se on sisällä. 35 milliä, se löytyy teidän tykistä. Hurja. 30 milliä, SPG:t ampukaa tänne. 25 milliä tarjoaa telat. 20 milliä haunun pohja ja vaunun rungon pääliosa. Täältä löytyy semmoinen kuin 0 milliä, mutta se löytyy suoraan tykin takaiten. Se on hiukan epätodennäköistä, että pääsee sinne asti, mutta otetaanpas nyt tähän näin. Spaced Armor mukaan, joka on siis lähinnä Gun Mantlet. Tää tykin ympärys on vahva. Se kannattaa ottaa huomioon. 90 milliä. Ja sitten vielä on sillä päästävää tää 100 milliä tai sitten 70 milliä, jos sattuu oikealle kohdalle. Mutta tämän tykin alue on vahva. Välttikää ampumasta sinne. 80 milliä tuossa. 75 on tuossa. Eli tykin voi vaan orjottaa helpommin, kun ampuu tuonne. 10 milliä löytyy telojen sivulta. Eli toisin sanoen, telat tarjoaa siis yhteensä 35 milliä suojaa teille. Ja sehän on tietenkin aina ihan kiva, että vähän ylimääräistä suojaa, mutta silloinkin näissä telojen kohdalla, tässä kohdalla on paksuimmillaan vain 75 milliä. Ei tuu pelastaa siis teitä ikinä. Mutta näin. Nyt näette, mitenkä kauttaaltaan heikko tämä on. Ainut siedettävä, ja sekin on heikko, vaan sanon, että löytyy edestä ja oikeastaan käytännössä tornista tykin ympäriltä. Mutta tämä on kyllä aika heikosti panssaroitu, ei vaan mitään sille. Eipä siinä. Mä oon raapinut teille pari näytettä kasaan, että mitenkä tää toimii, ja ne on ollut työn ja tuskan takana, mutta katsotaan kumminkin. No niin. Täälläpä sitä ollaan AMX M445:ssä. Ja mukana ne on tykin ruokaa, eli tattarijäksi ja jelobeli. Tattarijäksillä on IS ja jelobelillä KV3. Ja näin, tästäpä sitten olisi lähettävä matkaa. Katsotaan, se on 54% näyttää tää matsi, elikkä mitä vain voi periaatteessa sen puolesta tapahtua, ja pitää aina itse tehdä hommia kuitenkin. Tästä lähdetään sitten mäkkeä kiipeilemään. Lähdetään ja käytetään tuota siedettämään gun depressionia hyväksi. Tästä kohtapa näettekin, että jep. Siellä Jagdpanzer 4. No, se lähti peruuttamaan ja hieno koottelemaan. Kun mä sen suojaa vähän sille, että SPG:t ei niin helpolla mua ehkä pystyisi ampumaan, mutta sä huomaatte välillä, että mitenkä tää tähtäys nopeus vaan ryöstää multa sen laukauksen mahdollisuuden. Ja katsotaan vaan sitten, hei, siellähän on Tiger, yksinen Tiger. Ui, se on aina huono juttu näissä ranskalaisissa vaunuissa. Osuma. Toinen osuma. Jaha, nyt sais sekin osua jo muun. Hei, siellähän on A44. Tähtää. Se vaan meni sitten ohi.
äsken tuli semmonen ääni kuin dong. Elikkä tuota kimposkonkusta sitten. Kaks reikää ainakin kyljessä on, että en tiedä sitten. No, toden haltuuskin kimpos. Ja se on ilmeisesti kimpos, kun ei oo. Ei kun kyllä, ei kun tapoin korjan. Tapoin ja Panzer nelosen. Sieltäpä se Tiger nyt vielä viimeistelee. Joku ampuu sirpaleita siitä. Ja näin niinku huomaatte. Ei tää sivupanssari ei kestä osumia yhtään. Ei. Se tähtäysnopeus vaan on niin hidas. Eikä tulinnopeuskaan mikään päätä huimaava. Koitan olla SPG:ltä vähän suojassa tässä. Ei. Huomaa muutenkin, että on yksin täällä, niin... Ei saa mihinkään heikkoon kohtaan. Parempi häipyä hemmettiin tuolta. Jos ranskalaisilla joku osuus on hyvä, niin peruutusnopeus. Ranskalaiset on kovia poikia lähtemään karkuun mennä. Mutta niin kuin huomattiin, alamäkeen tää kulkee parhaimmillaan Tigerin nopeutta, eli 40. Tiger kulkee alamäkeen vielä kovempaa sitten. Elikkä tällä on vähän hankalaa paikun ajoittaa lähteä karkuun. Ja... No tilanne onneksi kuitenkin 86. Tattarilla oli pieniä ongelmia tuon RNGn kanssa. Se telat vei koko ajan siltä vihollisen teloihin koko ajan miehteli sen aamuksi. Se ei saanut vahinkoa tehtyä itse paljon mitään. Tässä pystää... A44 vaan jäin oottelemaan, että mihinkäs se mahtoi jäädä. Ja siellä. Nyt on sekin saatu. 3 tappua, ainoastaan 1013 damagea vaan tosin tehty. Näin, että kohta sitten näettekin, että vähän katsotaanpas nyt pistää vauhtia, tää nyt niin nopea kuitenkaan on. Siellä SPG, minä en siihen kerkiä ikinä. Se on saatu. Spurdos Pärde on siellä. Ja E25, no niin. Yli. Herra muijee, ja se läpäs, mut no, sillä on siis sama tykki kuin Stugilla. Nyt kimpus, mut katsotaanpas mikä se on. Ahaa, se ilmeisesti koitti osua mun kupoliin. Mutta se ei oo niin heikko kohta kuin miltä se näyttää. Ja pystyy ampumaan Jacksonia. Ja tuo E25, se pystyis kyllä tappamaan mut kahdella laukauksella, mä en kerkis ampua sitä kuin kerran. Eli jos se vaan olisi tullut. Jos saanut mut tapettua ihan helpolla. Ja siitä läpäästy. Nyt mä oon enää one shotti sille, sen vaan pitäis tulla. Vielä kerkisin saada siihen osumaan, mutta näin. Niin. Niin kuin huomaatte, niin ei mikään hirmu hyvä suoritus. Se on semmonen ihan perussuoritus ehkä, mikä tällä nyt voi ylipäätään saada. Mulla on yksi pätkä vielä näytillä, eikä se ole paljon nätimpää katsottavaa loppujen lopuksi. Ja jepulis. Tässä sitä sitten vaan ollaan vielä kertaalleen tässä hirvittävän hunnossa vaunussa. Black Princein kerkäsin tosin jo haukkua huonoimmaksi Tier 7-vaunuksi, ja sitä se on. Huonoin Tier 7-hevitäkitä, mitä pelistä nyt löytyy. Se on Black Prince.
on melko vahvasti kallistunut siihen, että tämä on seuraavaksi huonoin. Vaikka tällä on paras läpäisy kaikista DS7-heveistä, mutta ei. Ei se vaan oo se läpäisy, mikä sitä nyt auttaa. Pistetään liikettä tähän. Tähän vaan on, että päästään vielä joskus perillekin. Ja telat. Dem telas, jotka Stuartilla pelastivat. Siinä onkin, Stokki IS. Hei, onkohan sillä 100 millinen kuitenkin? Taitaa olla. Mä en tiedä, mikähän liian. Kuitenkin. Vähän ikään kuin se on SPG. Joo, ei läpäistä. Tiger B kävi kurkkimassa ja KV2 vaan derppas sen sinne. Ja tähän sivulle päin tää tykki ei käynyt hirveen hyvin alas, mutta eteenpäin niin ihan jees. Tuo oli pelkkä arva, se oli kerinnyt jo mennä sinne. Siellä. Tuosta. Nyt aletaan saada ihan osumiakin perille. Kimmus. Niin kuin on, mutta ei sillä ole väliä, onko se 212 milliä läpäisee, jos se ei mene läpi. Ja sehän on. Merkisiköhän sitä vielä jonkun laukauksen sinne ampumaan. Kyllä. Saanko vielä viimeisen? En suunnut. Selvä homma. Sitten kohti uusia haasteita. Siellä on yksi Stuartti pelleilemässä siellä, mutta meillä on 12 T sitä vastassa, niin eiköhän se ole sillä selvä. Mä vaan kyttäisin sen, että joskus siltä sais, mutta ei. KV2 vaan derppas tuntille 21 justiinsa. Derppas raskaasti sen. Ei ole vielä tappuja tehty, melkein 1000 damagea. Mutta tilanne kerkii kyllä muuttua tässä vielä. Me ei ole vielä sanottavaa, me sanottu. Ja siinä on 3601, joka ei yhtään kiinnosta, että mitä sen takana tapahtuu. No, sehän kelpaa tietenkin aina meille. Kerta antaa ampua noin rauhassa. Ei pidä tietenkään kieltäytyä. Ei kerta lataamaan siellä meidän AMF-200T on riehumassa. Tää on KV1. Noin. Laitaisko vielä? On tulessa. Näsorni kerkes viimeistelemään. No, vähän sen saa tiestä makisin. Se on kuollut. Enää SPG niillä. Saadaanko scumbag? Scumbag. Ohi. Vielä kerkii. Vielä kerkii. Ei. 2601 osaramake. No. Sepä oli siinä. Ei mitään, kumpikaan ei ollut mikään ihmeellinen tulos, mitään erikoismerkkejä en suonut. Mutta noin. Kantapressonia hyödyntämällä ja varovasti pelaamalla tällä pystyy saamaan ihan hyviä tuloksia aikaiseksi. Mutta en ole ikinä saanut mitään huipputulosta tällä. Ja näin. Siinä on AMX M4 MLE45. AMXn valmistama M4 vuonna 1945.
Ei muuta kuin tämä oli tässä. Nähdään ensi kerralla.